viimeisen ryhmän ensimmäisenä. Areenalle tulee numerolla 74 Orivarsa, ND Taittinger. Varsa on syntynyt 10.7. Se on rekisteröity Hannover kantakirjaan. Kasvattaja ja omistajana Nina Dunder. Isä Negro. Emän isä De Noir. Ja emän isä Midwest Ipilight. Ryhdikäs varsa. Hyvin kehittynyt. Harmoninen. Korkeajalkainen, hyvä säkä. Voit lähteä liikenteeseen. Erittäin hyvä takaosa tällä varsalla. Matkaa voittava ravi. Ja nyt jos saadaan pätkä laukkaa. Autatteko vähän sieltä takaa? Okei. Selvä. Eli älkää auttako. Ei tarvi auttaa. Jos yritetään vähän saada tuota varsaa jäämään tänne kulmaan. Ja tamma edelle, noin. Kiitos. Ja jos sitten käyntiä saadaan vielä nähdä. Ravissa oli hyvä liitovaihe, liikkuva ravi, liikkuu hyvin ylämäkeen, rytmikäs laukka. Matkaa voittavat askeleet ja hyvä mekaniikka. Kiitokset tälle varsalle ja tammalle ja aplodeja.